tää ilmastoahdistus. Ja siksi me täällä ollaan. Mä pelkään meidän tulevaisuuden puolesta. Tämän muutoksen on tapahtuttava nyt. Ja tämä maailma todella välittää meistä. Ja täällä olisi niin paljon annettavaa. Jos me ymmärrettäis sen ja osattais vaalia tätä kaikkea, me voitais antaa ja rakastaa tätä maailmaa. Me kaikki ollaan täällä vaikuttamassa niin ison asian puolesta. Koska se ilmasto on meille kaikille tosi rakas. Ja me todellakin ollaan tarpeeksi vahvoja vaikuttamaan tähän. Ja me kaikki tehdään tämä yhdessä, eiks niin?